Tein tämmösen suppari, tämmösen korjausalusta. Et saa tosiaan passoa pyöritettyä, niin tein joku aika sitten. Eli täällä on vaan tämmönen iso laakeri. Tuo Lazy Susan on ton laakerin nimi. Ei tää on vissiin tarkoitettu johonkin ruokailuhommiin, ruoan tarjoiluun tai johonkin. Et saa tosiaan pyöritettyä sitten lautasta tai jotain vastaavaa. Tosiaan tämmösen mä oon tehnyt, niin tää on ihan kätevä supparin korjaukseen. Mä äsken käyn hakee tähän supparin, niin mä näytän miten tää toimii. Eikä se on tosiaan tämmönen supparin pyöritysalusta käytännössä. Ja tää helpottaa kummasti vaikka rekoneasennusta. Mutta pystyy pyörittelemään vaan näin. Niin. Tää pyöritäs niinku ihan itsestään, että ei tarvitse mitään voimaa siihen pyörittää. Tää on kyllä kätevä systeemi. Mä voin kertoa tästä rakenteesta nyt vähän vielä, että miten tää on tehty. Niin vielä seuraavaksi. Ja tää kyllä helpottaa huomattavasti vaikka rekoneasennusta. Tämmösen tekijä tää maksoi jotain 5 € tai jotain sitä luokkaa, että ei oo kyllä kallis. Tässä on pari levyn palasta ja sitten se Lazy Susan se laakeri. En mä tiedä mitä se suomeksi on, mutta sillä nimellä löytyy eBaystä. Ja katsellaan nyt vielä tarkemmin kohta. No joo. Eikä tästä rakenteesta mun piti vähän vielä selittää. Elikkä tässä on tämmönen pyöreä vähän paksumpi levy päällä. Tää on muuten siitä mun viime talven kotelosta, mikä mulla viime talvena oli. Niin jo siitä passo-asennusreikä. Eli tää on 10 tuuma passo. Siitä asennusreiästä levy, minkä mä otin kuviosahalla vaan leikkasin irti, niin tämä on se pala muuten justiin muuten siitä kotelosta. Ja joo, tuo on justiin hyvän kokoinen. Tuo on 20 jotain senttiä. On tää halkasia, niin tää on justiin hyvän kokoinen suurimmalle osaa passoista. Et saa olla isokin passo, että tohon menee. Ja tosiaan ei se haittaa vaikka se menisi ylikin, niin täällä on niin iso tää laakeri. Ja tää laakerin koko tästä nyt seuraavaksi. Eli tää on 15 sentin halkasijalle. On tosiaan tuo Lazy Susan. Mikä tuo sitten onkaan suomeksi, mä en tiedä. Olisikohan se joku tarjoilu, alustan laakeri tai joku, en tiedä yhtään. Eli se on tosiaan, siinä on 2 tämmöstä neliön muotoista tuommoista rautalevyä vaan. Että niistä tossa välissä on sitten laakereita. Kuulalaakereita näkyy tuolla, tai laakeri tossa välissä. Paljon tommosia kuulalaakereita. Tosiaan, että se pystyy pyörimään vaikka olisi paljon painoa päällä. Ja tässä on tosiaan, tässä alla vaan tämmönen levy, mikä on justiin tämän kokoinen tää. Tää on metallilevyn kokoinen, niin
Ja se on samalla lailla 4 ruuvilla kiinni, tämäkin täältä sitten. 4 ruuvilla vaan kiinni tässä. Ja tää on jotain ohkasta levyä tää toinen vaan, mitä nyt sattuu löytyä. Onko tuo sentin vahvusta vai 8 mm. Mutta joo, tämmönen ja tosiaan maksaa 5 € suurin piirtein. eBaystä tommonen laageri, niin Lazy Susan on nimi. Mutta voin tosiaan kyllä suositella. Eikä tähän menee 8 ruuvia, sitten pari levyä, ja sitten tuo Lazy Susani vaan. Niin. Ei oo kyllä kallista tämmösen teko. Ja tosiaan mä tähän jokut kankaanpaat tähän laitoin vaan. Mitä nyt sattuu löytyä, ettei tuu naarmuja mihinkään. Kun tähän tulee kuitenkin paljon painoa päälle, niin ettei tähän alapuolelle, ettei tästä tuu naarmuja mihinkään. Eikä sitten tuu siihen supparimoottoriin, magneettiin ei tuu mitään sitten. Mitään jälkiä. Mutta tämmönen laitos tosiaan on tämä.